Olipa kerran lehmä nimeltä Lempi. Lempi oli kyllästynyt elämäänsä maatilan maidon tuottajana. Kauniit kesäpäivät tuntuivat menevän hukkaan. Elämä oli yhtä märehtimistä ja kärpästen surinaa. Vaihtelua elämään toivat ainoastaan lypsyhetket, jolloin emäntä taputti lempeästi ja isäntä ihasteli Lempin kauniita kosteita silmiä lypsykoneen suristessa kotoisasti. Eräänä kauniina kesäaamuna Lempi sai tarpeekseen. Se oli jo kauan ihailut pääskysiä, jotka lentelivät vapaina sinisellä taivaalla. Lempikin halusi olla vapaa ja lentää. Se halusi nähdä maailmaa. Se halusi olla lentävä lehmä. Päivän kumimpana hetkenä Lempi otti ja lähti. Lehmihaka sai jäädä. Oli aika opetella lentämään. Lempi käveli niittyjen poikki ja ihasteli kauniita, tuoksuvia kedon kukkia ja auringossa lepääviä maalaismaisemia. Järvi näytti houkuttelevalta helteessä, mutta uinti sai nyt odottaa. Sen oli löydettävä korkea kukkula, josta voisi harjoitella ilmalentoja. Lempi jatkoi päättäväisenä matkansa tuntematta väsymystä, nälkää tai janoa. Kaukana horisontissa se näki korkean kukkulan, jonka alapuolella levittäytyi aukea niitty. Ihanteellinen paikka lentoharjoituksille, korkea kukkula ja pehmeä laskeutumisalusta. Sorkat solmussa ja utareet hyllyen se kiipesi vaivalloisesti kallion kielekkeelle. Kylläpä maailma näytti suurelta korkealta kalliolta katsottuna. Lempin päätä huimasi ja sen verkkomahassa värähti. Pelko sai siirtyä syrjään, sillä uusi upea maailma odotti lentävää lehmää. Ja osasivathan pääskysetkin lentää. Lempi peruutti varovasti, otti kovat vauhdit, ponnisti ja hyppäsi. Ilmalennon aikana Lempi huomasi, että sieltä puuttui jotakin sellaista, mitä pääskysillä oli. Sieltä puuttui siivet. Oi! Lempi kiisi maata kohti kuin raketti ja lätsähti vesipisarat roiskuen pehmeään upottavaan suohon. Samalla Lempi kuuli emänän kutsun aamulypsylle. Kaikki oli ollut vain kauhea painajaisunta. Kuinka nöyryyttävä olisikaan ollut, jos se olisi jouduttu hinaamaan traktorin avulla suosta. Loppukesän Lempi märehti onnellisena niityllä kärpästen surinassa ja katseli pääskysten lentelemistä taivaalla.